Moi! Mä oon näyttelijä Valtteri Lehtinen ja nyt puhutaan tekijänoikeuksista. Eli kun kuvataan dokumentaarinen video, niin pitää ottaa huomioon muiden tekijänoikeudet. Kun joku henkilö vaikka kirjoittaa käsikirjoituksen, säveltää musiikkia, ottaa kuvan tai vaikka tekee videon, niin tämä henkilö saa sille teokselleen tekijänoikeudet. Ja nämä tekijänoikeudet takaa siis sen, että sen luovan työn tekijä saa vapaasti määrätä, että miten, missä, milloin sitä hänen tekemäänsä teosta sitten käytetään. Mulle itselle näyttelijänä eli luovan työn tekijänä nämä tekijänoikeudet on erityisen tärkeitä, oikeastaan kultaakin kalliimpia, koska nämä tekijänoikeudet on merkittävä tulonlähde. Kun mä esimerkiksi esiinnyn, näyttelen jossakin elokuvassa tai TV-sarjassa, niin mä saan sille mun esitykselleni eli roolityölle tekijänoikeudet. Ja mulle maksetaan tekijänoikeuskorvausta siitä, että se esiintyminen tallennetaan eli kuvataan ja sit sitä julkaistaan ja käytetään, levitetään myöhemmin. Mulla on täällä kaverina tekijänoikeuden asiantuntijat Kirsi Salmela ja Mikko Löyttyniemi, tekijänoikeusjärjestö Kopiostosta, ja se on mullekin erittäin tuttu paikka. Kirsin ja Mikon kanssa me jutellaan siitä, että mitä tekijänoikeuksiin liittyviä asioita pitää ottaa huomioon, kun aletaan suunnitella ja kuvata omaa videoa. Videosisällöt on supersuosittuja nykyään, etenkin some, sosiaalinen media pursuaa erilaisia videoita. Ja näissä videoissa käytetty sisältö on tosi vaihtelevaa ja monimuotoista. Niin mitä tulee huomioida, kun alkaa suunnitella tai kuvata omaa videoa? No ensiksi on hyvä miettiä, että millaista videoa on tekemässä, missä sitä kuvataan ja missä sen haluaa julkaista. Ja videoa tehdessä on myös hyvä huomioida ne tekijänoikeudet. Jos käyttää videolla jonkun toisen tekemää sisältöä, esimerkiksi musiikkia tai kuvia, niin tarvitsee siihen yleensä luvan. Mutta sitten jos sitä videota tehdään koulussa eikä sitä jaeta netissä tai somessa, niin silloin ei yleensä erillistä lupaa enää tarvita. No saako sitä ottaa ideoita toisten töistä? Esimerkiksi voiko käyttää jotain juonta jostain toisesta elokuvasta siinä omassa videossa? No, ideoita ja tietoa voi hyödyntää ja käyttää omassa videossa esimerkiksi inspiraation lähteenä. Samasta aiheesta, teemasta tai juonesta voi tehdä uuden teoksen. Omassa videossa siis voisi esimerkiksi käyttää samankaltaisia tilanteita tai juonenkäänteitä kuin jossain toisessa elokuvassa on jo ollut. Mutta että se oma työ ei saa kuitenkaan olla kopio siitä toisesta teoksesta. Videoita kuvataan oikeastaan melkein ihan missä tahansa, erilaisissa paikoissa, esimerkiksi ulkona, kotona, koulussa tai muualla, niin onko paikkoja, joissa ei saa kuvata? Julkisissa paikoissa saa yleensä kuvata, eli paikoissa, joihin on vapaa pääsy, esimerkiksi puistot, kauppakeskukset, kirjastot ja koulut. Kuvaamisesta ei kuitenkaan saa aiheutua häiriöitä. Ja julkisilla paikoilla saa kuvata myös rakennuksia ja taideteoksia, esimerkiksi patsaita. Esimerkiksi taulu, sitten voi näkyä myös kuvattava henkilön taustalla. Kuvaaminen on julkisilla paikoilla kyllä voitu myöskin kieltää, esimerkiksi kaupoissa, museossa tai sairaaloissa. Saako sitten muita ihmisiä näkyä siinä videossa? Julkisilla paikoilla saa kuvata myös ihmisiä, mutta pitää muistaa, ettei kenestäkään saa julkaista loukkaavia kuvia. Se voi olla jopa rangaistavakin teko. Aina kannattaa pyytää tunnistettavalta henkilöltä kuvaus- ja julkaisulupa, jos se vaan on mahdollista. Ja sitten kaupallisessa käytössä, niin kuin mainoksissa, tarvitaan aina ihmisiltä lupa. Sitten taas jos kuvataan yksityisissä tiloissa, esimerkiksi jonkun kotona, pihalla, niin tulee kuvaamisen olla paikan omistajalupa. On siis hyvä aina muistaa pyytää se kuvaus- ja julkaisulupa, vaikka julkisilla paikoilla kuvaaminen yleensä onkin sallittua. Jotta siitä videosta tulisi vähän kiinnostavampi, ehkä elävämpi, niin olisi kiva käyttää taustalla musiikkia tai liittää siihen videoon esimerkiksi erilaisia äänitehosteita. Niin saako omaan videoon liittää mitä tahansa musiikkia?
No, musiikin käyttöön videolla tarvitaan yleensä musiikin ja äänitteen tekijöiden ja oikeudenhaltijoiden, eli esimerkiksi levyyhtiöiden lupa. Mutta erillistä lupaa ei tarvita, jos yksityishenkilönä jakaa videon, tämmöisen ei-kaupallisen videon YouTubessa, Instagramissa tai Facebookissa, koska teosto, musiikin tekijöitä ja kustantajia edustava tekijänoikeusjärjestö ja useimmat levyyhtiöt on tehnyt näiden kanssa sopimuksen. Mutta jos sitä videon haluaa julkaista jossain muualla, tai se video on tämmöisessä kaupallisessa tarkoituksessa tehty video, niin silloin tarvitaan yleensä erillinen lupa. Myös jos se video julkaisee koulu tai joku yritys tai muu yhteisö, niin ne tarvitsee yleensä sitten musiikin käyttöön erillisen luvan. Mitäs jos video tehdään koulussa, eikä sitä jaeta somessa tai netissä? No, jos video tehdään koulussa, eikä sitä jaeta netissä eikä somessa, niin silloin ei tarvita erillistä lupaa, koska kunnat on sopinut musiikin käytöstä teoston ja Gramexin, että musiikin tekijöitä ja oikeudenhaltijoita edustavien tekijäoikeusjärjestöjen kanssa. Ääniten musiikin käyttöön kuitenkin tarvitaan liittää erikseen tallennuslupa siihen Gramexin sopimukseen. Ja nämä kunnan sopimukset ei koske yksityisiä kouluja. Onko missään sitten olemassa sellaista vapaata musiikkia? Mitä saisi ihan vapaasti käyttää? No, netissä on paljon erilaisia musiikkipankkeja tai sivustoja, joissa on vapaasti käytettävää musiikkia. Ja samoin näissä videoiden editointisovelluksissa on tällaista musiikkia, jota voi liittää videoon. Esimerkiksi netissä on sellaisia musiikkipankkeja, joissa musiikin käyttö on sallittu CC-lisenssillä. Tämä CC eli Creative Commons-lisenssi on tekijän antama vapaa käyttöoikeus, joka merkitään sellaisilla kirjainlyhenteillä tai lisenssisymboleilla sen teoksen, esimerkiksi sen musiikkikappaleen yhteyteen. Ja myös sitten tekijäoikeudesta vapaata musiikkia saa käyttää vapaasti omassa videossa. Okei, mikä on tekijänoikeudesta vapaata musiikkia? Tekijänoikeudesta vapaalla musiikilla tarkoitetaan sellaista musiikkia, jonka tekijänoikeudet on päättynyt. Tekijänoikeus on voimassa 70 vuotta tekijän kuolivuodesta. Jos sillä teoksella on useita tekijöitä, esimerkiksi musiikissa on säveltäjiä, sanottajat ja sovittajat, niin se voimassaolo lasketaan viimeiseksi kuolleen tekijän kuolivuodesta. Ja sen jälkeen, kun tämä tekijänoikeus on päättynyt, niin sitä sävellystä tai sanoitusta saa käyttää vapaasti. Mutta on kuitenkin hyvä huomata, että monien klassisten säveltäjien, esimerkiksi vaikka Mozartin osalta, vaikka se tekijänoikeus on päättynyt, niin sillä äänitteellä voi olla vielä tekijänoikeus voimassa, koska nämä esittävät taiteilijat, eli laulajat, muusikot, soittajat ja se äänitetuottaja, niin saa oman suojan sille esitykselle ja siitä tehdylle tallenteelle. No, netissä on pilvin pimein erilaisia äänitehosteita. Saako tämmöisiä käyttää sillä videolla vapaasti? No, tämmöinen yksittäinen äänitehoste ei välttämättä ole tämmöinen tekijäoikeuden suojaama teos, mutta sitten se äänitehoste tallenne, niin se voi saada tämmöistä lähioikeussuojaa. Mutta sitten netistä löytyy paljon sellaisia äänitehosteita tosissaan, joita sitten saa käyttää ihan vapaasti, koska niiden käyttö on voitu sallia esimerkiksi sillä CC-lisenssillä tai sitten sen sivuston käyttöehdoissa. Mutta tämmöisiä äänitehosteita voi tehdä myös itse. Jos siis haluaa lisätä siihen omalle videolleen musaa tai äänitehosteita, niin siihen tarvitaan lupa. Mutta erillistä lupaa ei tarvita, jos yksityishenkilönä julkaisee ei-kaupallisen videon YouTubessa, Instagramissa tai Facebookissa. Lupaa ei myöskään tarvita, jos käyttää tekijänoikeuksista vapaata musiikkia. Eikä myöskään silloin, jos se video on tehty koulussa, eikä sitä ikinä julkaista somessa tai netissä. Ja netistä löytyy sellaista musaa ja äänitehosteita, joiden käyttö on sallittu esimerkiksi just tällä CC-lisenssillä, tai sallittu musapankin tai sen sovelluksen omissa käyttöehdoissa. No, joskus siihen omaan videoon olisi kiva lisätä vaikka jonkun toisen ottamia kuvia tai pätkä jonkun toisen tekemää videota, niin saanko mä lisätä omaan videoon jonkun muun ottaman kuvan? No, muiden kuvien käyttöön tarvitaan yleensä lupa.
Ja lupa ei tarvi, jos kyseessä on semmoinen lain sallima käyttötilanne, kuten siteeraaminen. Ja jos videota tehdään oppitunnilla eikä sitä jaeta muille, siihen saa liittää muiden tekemiä kuvia oppilaitosten kopiointiluvalla. Eli silloin voi ottaa tai skannata kuvia kirjoista ja netin verkkosivuilta. Lupa ei toki tarvi, jos käyttää CC-lisenssillä jaettuja kuvia tai videoita, jotka on sellaisesta aineistopankista, jonka ehdot sallii sen käytön. Mitäs sitten ne videopätkät? Voinko ottaa omaan videon pätkiin jonkun toisen tekemästä videosta? No, videon muokkaamiseen tai videosta otettujen pätkien käyttämiseen tarvitaan videon tekijöiden lupa. Ja lupa videoihin tarvitaan, vaikka videota tehtäisiin ja katsottaisiin vain koulussa. Mutta että lupa videon käyttöön ja muokkaamiseen on voitu ilmoittaa myös esimerkiksi CC-lisenssillä. Toisen tekemästä videosta voi käyttää omassa videossaan pätkiä, jos se on esimerkiksi siteeraamista. Voisinko mä siis lainata sitaattina mitä vaan kuvia tai videopätkiä tai tekstiä omaa videoa? No, siteerauksen tulee liittyä jo esillä olevaan asiaan, eli se havainnollistaa tai taustottaa. Sitaatti ei myöskään saa olla pidempi kuin on tarpeen. Ja sallittu videositaatti onkin yleensä lyhyt, joidenkin sekuntien mittainen. Ja sitten taas pelkistä sitaateista ei voi tehdä teosta ilman lupia. Sitaatin yhteydessä tulee aina mainita tekijä ja lähde. No entä saanko mä muokata jonkun toisen tekemää kuvaa tai videota? No, muokkaaminen on yhtä lailla käyttämistä, eli toisen ottamaa tai tekemää kuvaa ei saa muokata ilman lupaa. Mutta netissähän on kuitenkin paljon erilaisia kuvapankkeja ja CC-lisenssillä jaettuja kuvia ja videoita, joita voi käyttää. Ja opetuksen yhteydessä tehtävässä projektissa kopioston kopiointiluvalla saa muokata kuvia, jos se on asiakokonaisuuden kannalta tarpeen, eikä kuvia siis julkaista tai käytetä niin, että se loukkaisi tekijää. Jos siis haluaa liittää siihen omaan videoon jonkun toisen ottamia kuvia tai jonkun toisen tekemiä videoita, niin voi käyttää just niitä CC-lisenssillä tai jollain muulla vapaan käytön sallivalla lisenssillä jaettuja kuvia tai videoita. Tai sit voi käyttää sellaisia kuvia, joiden tekijänoikeus on jo päättynyt. Muiden ottamia kuvia tai muiden tekemiä videoita voi myös käyttää omalla videolla, jos ei jaa sitä omaa videota sitten nettiin tai someen, koska silloin se lupa on saatu sen oppilaitoksen kopiointiluvalla. Yksi vaihtoehto on myös pyytää lupa tekijältä tai tekijänoikeuden haltijalta. No, valokuvaajille tai musiikin tekijöille tai muiden teosten tekijöille on tosi tärkeää, että krediitit annetaan heille, kun heidän tekemiään teoksia käytetään. Niin miten nämä tekijä- ja lähdetiedot pitäisi merkitä siihen videoon? No, tekijänoikeuslaki edellyttää, että jos teosta käytetään, niin silloin tekijän nimi tulee mainita hyvän tavan mukaisesti. Eli se nimi tulee liittää sen sellaiseen yhteyteen, mihin se kulloinkin luontevasti sopii. Videoilla esimerkiksi tekijätiedot merkitään yleensä videoiden lopputeksteihin. Ja jos sitten sillä videolla on käyttänyt jonkun toisen tekemää sisältöä, vaikka musiikkia ja kuvia, niin nämä tiedot sitten voidaan myös merkitä sinne videon lopputeksteihin. Mitä sitten, jos on käyttänyt tämmöistä CC-lisenssillä jaettua musiikkia tai muita teoksia, niin miten tämä pitäisi siinä videolla sitten merkitä? No, se CC-lisenssi edellyttää aina, että sen tekijän nimi tulee merkitä ja sen lisäksi myös ne CC-lisenssimerkinnät sen teoksen yhteyteen. Ja nämä merkinnät voi merkitä vaikka myös sinne videon lopputeksteihin. Ne onnistuneet hyvät videot olisi totta kai kiva sit jakaa muidenkin nähtäväksi. Niin kuka saa päättää koulussa tehyn videon julkaisemisesta? Niin, videon tekijänoikeudet kuuluu teokseen eli videon tekijöille, ja tekijät saa päättää julkaisemisesta ja siitä, miten muut saavat sitä videoa käyttää. Jos video julkaistaan netissä, tarvitaan lupa myös kaikilta videolla esiintyviltä henkilöiltä, ja alaikäisten kohdalla lupa kysytään myös huoltajilta. Ja samassa yhteydessä on hyvä sopia, että missä kaikkialla video aiotaan julkaista ja kuinka kauan se on katsottavissa. Tarvitaanko julkaisemiseen opettajan lupa? No, ei tarvita, ellei opettaja ole osallistunut videon tekemiseen tai esiinny siinä.
opettajalle tai koululle ei synny tekijänoikeuksia oppilaiden tekemään videoa. No onko sillä sitten väliä, että missä julkaisee? Ei oikeastaan, koska jos se julkaistaan, niin se julkaistaan. Ja aina kun käytetään toisen tekemiä teoksia julkisesti, niin sillä ei ole väliä, missä julkaisee. Eli onko kyseessä sitten koulun verkkosivut, YouTube tai sosiaalisen median palvelut. No musiikin osalta jotkut palvelut on jo sopineet teosta ja levyyhtiöiden kanssa, että yksityisen henkilöiden ei-kaupallisissa videoissa musiikkia voidaan käyttää automaattisesti. Mutta jos video julkaisee koulu tai yritys tai yhteisö, tai jos se video tehdään kaupalliseen käyttöön, niin musiikin käyttöön tarvitaan aina erilliset luvat kaikilta oikeudenhaltijoilta, eli levyyhtiöltä, musiikin tekijöiltä ja kustantajalta. Ja jos tämmöisiä tarvittavia lupia ei ole, niin YouTube tai somealusta voi blokata video. Sitten jos on käyttänyt tekijänoikeudesta vapaata tai CC-lisenssillä jaettua musiikkia, niin video voi julkaista. Ja sitten on editointisovelluksissa ja ohjelmistoissa myös musiikkeja tai ääniä, ja niiden osalta pitää käyttöehdosta tarkistaa, rajoitetaanko niissä musiikin tai äänien käyttöä sen sovelluksen ulkopuolella. Ennen kuin julkaisee oman videon netissä tai somessa, niin on hyvä vielä kerran varmistaa, että on ne tarvittavat luvat toisten tekemien teosten käyttöön omalla videolla. Ja että on luvat videossa esiintyviltä ihmisiltä sekä muilta sen videon tekemiseen osallistuneilta. Musan osalta erillistä lupaa ei siis tarvita, jos kyse on ei-kaupallisesta videosta ja julkaisee sen yksityishenkilönä YouTubeen, Instagramiin tai Facebookiin. Kiitos kovasti Mikko ja Kirsi. Tästä tuli erittäin paljon tärkeää asiaa. Kun aletaan kuvaan video, niin sovitaan kuvaamisesta ja julkaisemisesta videolla esiintyvien ihmisten kanssa. Kun tehdään video ja halutaan lisätä siihen jonkun toisen tekemää sisältöä, esimerkiksi musiikkia, kuvia tai videopätkiä, niin yleensä siihen tarvitaan tekijänoikeudenhaltijan lupa. Erillistä lupaa ei tarvita, jos käytetään tekijänoikeuksista vapaita teoksia, tai CC-lisenssillä jaettuja teoksia, tai otetaan materiaali sellaisista aineistopankeista, joiden omat käyttöehdot takaa näiden materiaalien vapaan käytön. Musiikin osalta lupaa ei tarvita, jos sen videon julkaisee ei-kaupallisessa tarkoituksessa yksityishenkilönä YouTubessa, Instagramissa tai Facebookissa, koska teosto ja useimmat levyyhtiöt on jo valmiiksi sopinut asiasta näiden kanssa. Kun video tehdään koulussa, eikä sitä jaeta somessa tai netissä, niin erillistä lupaa musan tai kuvien käyttöön ei tarvita, koska koululla on tähän jo luvat hankittuna. Omassa videossa on myös sallittua käyttää sitaatteja, mutta sitaatin pitää olla lyhyt ja sen täytyy havainnollistaa sitä käsiteltyä asiaa. Sitten vielä ne kreditit. Eli kun käytetään toisen tekemään musiikkia, kuvaa tai muuta teosta siinä omassa työssä, niin muistetaan aina asianmukaisesti merkitä ne tekijä- ja teostiedot siihen omaan työhön mukaan. Näin annetaan kreditit niille tekijöille. Kiitti kun katoit ja paljon tsemppii oman videon tekoon. Moi moi!